Jos vähän niin kuin mietittäisiin tätä iltapäivää, mitä meillä tässä hoitotyön sessiossa on ollut, niin me on saatu hienoja käytännön kehittämistöitä kuulla, että kiitos kaikille esiintyjille. Ja se, että niin kuin tiettyihin ryhmiin vähän kiinnitetty tänään huomiota, mutta päivän teemanahan on ollut osallisuus, turvallisuus ja näissä kaikissa esityksissä nousi hyvin tämä näkökulma. Ja se, että tämä oli meillä, kun alussa toi vähän, että tämä on meillä vähän semmoinen mietitty tätä, että miten nämä seminaarit kohtaisi teidän, että se, mitä te teette siellä käytännön työssä ja hoitotyössä, on hyvin arvokasta. Eli miten te siinä pystyisitte hyödyntämään ja miten me pystyttäisiin tuomaan näitä esille, että te saisitte sitä reppua vietävää sinne käytäntöön. Niin se olisi hienoa, että te antaisitte palautetta tästä päivästä, että kuinka, onko me mitenkään onnistuttu, onko se mitenkään se teidän omat toiveet niin täyttynyt, että se mitä te olette tänne tänään tullut, niin onko se päivän anti kohdannut sitä, mitä te olette ajatellut tästä päivästä. Mutta päivä on ollut pitkä ja täytyy kiittää kaikkia osallistujia ja se, että mä toivotan oikein hyvää kotimatkaa ja kyllä se kesäkin tulee, että täytyy toivottaa hyvää kesääkin. Kiitos.